Don't lose your way. Mun kaikkien näköjään peli on siis Metal Gear Solid-sarja ollut.
tässä päivän alas, niin niissä tulee ehkä eniten ilmi se rauskius. Tiedätte varmaan, mitä tarkoitan. Joo. Sen takia esimerkiksi, kyllä mä tykkäsin, mun on pakko mennä, mä tykkäsin tosi paljon aamiaisesta silloin, kun se oli hot. Koska, nimenomaan koska siinä oli se hiiviskely puoli, sen kauhun lisäksi. Tietääks kaikki, mitä niin, joo. Sanoisin, että vähän ympäripäräisesti vastasen, niin mitä oli sulle. Hei, tässä sit semmonen, mihin te ette koskis pitkällä tikullakaan. Aikä. League of Legends. Muille amerikkalaisille se on sitä, että mä pahvotan ne.
Ja siis jos te luulette, että katsotte vaan Rauskiin, niin Rauska katsotaan aika paljon takaisin kanssa. Ei missä tulee saada. Mut me pidetään hauskaa, pelataan, ollaan kavereita ja sillä tavalla. Ollaan kavereita, ish. Ja tota, se mikä syntyy, niin syntyy sitten muille katsottavaksi. Et sehän on alun perin oikeastaan ollut se. Ei nyt näin isolla skaalalla tietenkään alun perin ollut. Niin kuin ei kuviteltukaan, että se kasvaisi näin paljon. Jänsketsä jätän sen. Okei, no tämähän kuulostaa siltä, että teillä on aina tosi kivaa, kun te teette näitä sut. Onko se tosi kivaa? Onko se todellisuudessa pelkkää ruusuilla tanssimista vai onko siellä myös jotain sellaista, mistä te ette tykkää tai tuleeko semmoisia, että menee editoinnin kanssa hermantumaan ja kaatuu, kaikki on syvältä vai onko se aina vaan kivaa? Editointiohjelma ei ole kaatunut näissä pitkään aikaa, niin mun ei ole tarvinnut lyödä uusia reikiä. Mut ruusuilla tanssimista se on siihen asti, kun näissä keimulla menee hermantumaan. Tai no sit se on oikeastaan vaan meidän mielestä hauskaa sitten. Niin tota, ainakin muiden kuin Rauskan on tosiaan aika ruusun juttu, että mehän lähinnä tehdään, ollaan niin sitten peleissä mukaan. Tää Rauskin niin kuin pääsääntöisesti editoi ja hoitaa meidän YouTube-kanavaa, että risut menee sinne. Ja sen mukaan mennään. Et meillä muilla ei hirveesti niinku mitään tarkkaa siitä tullu, että Rauskin harteet on isoja. Mä voisin lisätä tuon sen verran, että tosiaan vois kuvitella, että kun tältä YouTube-kanava lähtee niinku räjähtää, tulee jäätävästi fania ja ihmiset seuraa, niin tulisi niinku paineet, että on pakko niinku tehdä jossain tietyssä aikataulussa tai tietty määrä, mutta meillä ei ainakaan tähän mennessä ole tullut sellaista ongelmaa. Pidetään vaan hauskaa. Jos tulee käytettä kelpoista kamaa, niin tulee, mutta sit jos ei tule, niin voi voi. Eikä sitä, että sitä ei kukaan halua nähdä sitä, niin ei ole käyttänyt. Hyvin elämä. Mä oon nähnyt sitä ihan tarkoitus. Joo, niin, se on ihan realistissa, niin kuin sanoin, että jos on 4 tuntia niin raakulla menee aliin, niin se on oikeasti se 10-15 minuuttia maks, mitä sit saa. Ja siinäkin on sit sellaisia niin villainen melkein. Hirveen taasin sit ajatella siitä. Kyse aika haasteellista. Ei meni hauskoilla. No tässä nyt sivuutettiinkin jo vähän tätä seuraavaa kysymystä. Eli tuleeko pelattua NS-velvollisuuden tunnosta? Vai tekeekö säännöllisesti mieli tehdä videoita? Onko teillä siihen sit vielä lisättävää muuta kuin, että ei ole? Kun on peli-idea, niin me koitetaan sitä. No, esimerkiksi mitä me aika extemporeisesti varmaan koitettiin oli se Just Cause 2. Tuo oli aika monen. Katsotaan, jos miten se me saadaan tässä tehty, sitten saadaan mitään. Siltä se aika pitkään menee. Jos meillä on idea, jos me saadaan jostain ideaa, tai inspiristä muuten vaan pelata, niin sitten tehdään. Ei se oikeastaan pelata, jos joiden kanssa on mitään tekemistä koskaan. Okei, no entäs jos te saisitte kehitellä sit oman pelin, niin tota, mikä, millainen se sitten olisi? Pip? Hearthstone? Tuli aika vaikea. Tässä mennään varmaan sinne oman lempipelin puolelle. Et joku tiiviskelkaupeli, missä on paljon muuta. Ja kisuja. Ja paljon tuota fänkikkiä. Thank you.
Okei, okay, kyllä. No niin. Kanavanne suosio. Monessa mielessä on räjähtänyt käsiin. Joten miltä tuntuu olla yhtäkkiä fanien tiirittämä? Ja tunnistetaanko teitä esimerkiksi kaduilla? Ja tullaanko pyytämään kuvia ja dimmareita muuta kuin nyt täällä syyllistä? Ei. Se kyllä itse asiassa kännissä joskus. Olin kerran kännissä ja baarissa tosi usein tulee joku jätkät, niinku, että onko se jätkä ja samakä tällä tavalla. Se on jännä, mä oon huomannut, että mennään tän niinku, psykologiseen puoleen, niin suomalaiset miehet ei välttämättä uskalla tulla sun sanomaan mitään niinku, kadulla. Mut se on tosi helppo kertoa oikeastaan katseesta, kun sä katot jotakuta niinku, dead in the eye, että tunnistaako se sut. Tai, niin kuin mä aina teen, mä aina tuijata ihmisiä sellainen puukon tänne. Sinne luulee, että mä oon kiitos pesää. Mutta lyhyesti vastaten ei, mutta... Tai ei kovin moni, sanotaan näin. Ei ole niinku, tullut mulle kiittelemaan, mutta on usein kuitenkin tunnistanut. Niin moni ei ole joutunut antaa yhtään kenellekään. Ei kolmas. Mä muistan uusi juttu kesken lauseen ja siitä tulee. Ei muista tätä. Mut joo, oma itse asiassa parikin kerran joutunut, tai siis antanut Immarin. Pelottavaks teit yhtään se, että nyt sitten kun te tästä lähdette, ja tuot hyökkää tollanen määrä väkeä, yhtäkkiä kulman takaa teidän kimppuun. Pelottavaks nyt ajatus teitä? No siis me oltiin tossa äsken ennen kuin aula, tai yleisö pääsi sisään, me oltiin aulassa joku 5 minuuttia. Ja siihenkin me jäätiin jumiin niin pitkäksi aikaa, että meidän saikaraavusti jäädään. Voi olla, että täältä ei hirveän nopeasti pääse ulos oikeastaan. Et se jätkä, joka ei muuten saanut sitä nimmaria, en tiedä, onko se siellä jossain. Mut sä saat sen nimmarin, kun se oli sellainen, kun meillä oli kiinni. Käsi ylös! Ei, mutta kaikki, jotka haluaa nimmarin, niin toivottavasti. Ja mitä nyt tähän kysymykseen tuli, niin mä pyysin tähän piikkilankaa, mutta mä huomaan, että sitä ei ole vielä mistään. Ei sen tähden. Mitä? Luulen sä, että piikkilanka olisi tarpeen. Ei varmaan ole sitä. Mitä? Ihmiset tehtää puita sinne. Eli, mikä se kysymys oli? Ihan hyvältä, ei turvallisempaa tunnetta, ei ole olemassa. Tuntuu hyvältä sanoa, että sattuisi. Älä kysy, sano. Okei. Mä kysyn tämän kysymyksen sitten Konin jälkeen teiltä uudestaan, niin katsotaan kuinka paljon mielipiteet on muuttunut. Okei. Okay. Ja ketä teistä nyt sitten on niinku nuori ja ketä vanhin? Niinku tämmönen ikäjärjestys. Se meitä niinku kiinnostaa. Mä oon vanhin. Tappis on nuori. Eli näin. Ping. Olen myös lyhyen. Rauski. Okei. Tumbrullis on semmonen fan, joka... Hello.
on noussut. Toi tota... Latvikainen. Lappalainen. Mut siis, siinä on se, että sit se on melkein lappalainen, niin... Ehkä se on se vitsi, mä tiedän. Mä oon jotenkin aina pitänyt takaraivossa niin silleen, että kun mä oon jollekin puhunut jostain näistä asioista, että mä oon käyttänyt lappamäkiä. Onks se nyt niin huono? Onks se nimi huono? Ei! Miljoona ei, ei kun miljoona joo, sit yks huutaa täällä ei. Mä tiedän mielessä. Rau Wolfiasta. Rau Wolfia on ollut mun alkuperäinen nimi.
mä muistan, kun mä koitin tehdä YouTube-kanavaa joskus, niin Rau Wolfia oli viety. Kuka vihdy? niin rannalla. Siis Rau Wolfia, mä muistan, kun mä mietin, että nyt mun näytin keksi itselleni uusi linkki. Okei, okay. Oxford English Dictionary. Pam! Toi! Rau Wolfia. No joo. Se oli all the effort, mä pistin siihen. Mutta ja sit mä mietin, että mikä sitten kun Rau Wolfia oli otettu, minkä mä otan sen tilalta. Niin, mä pelasin sitä sattumaisin vissiin F9 siinä samalla. Mä olin sitten Google, mä olin sillä, että Rau Wolfia. Siitä tulee Rau Wolfia. Ja Rauskeks näin jälkeen on kutsunut mua aika pitkälti. Forever, niin kuin aina, kun me ollaan tunnettu. Pisu. Niin mä rupesin miettimään just, että mä en varmaan pysty kertoa sitä tarinaa, että mistä se tulee. Se on vähän liian henkilökohtainen. Se on mulla ollut, se nikki on siis peräisin jostain yli ala-aste ja jostain viidennen luokan asti, että se on ikivanha. Ja siis sit kun kaikki täytätte 18, menkää baariin, ihan mihin tahansa baariin Suomessa, pyytäkää fissuuden tietämistä. Mm-hmm.
tulla ilmellä. Okei, tämmönen mielenkiintoinen kysymys täältä oli herännyt, että Rauski, söisitkö sä Morrison raakana puolikypsenä vai kypsenä? Se on hyvin sitkeä lihaa, jota mä melkein tarvitsen vähintään mediumin. Mä oon sun ihan juttu muuten. Fisu ja Zappi, söisittekö te Morrisoa? Mikä on Morriso? Haluatko sä sanoa, että mitä on Morriso? Mikä on Morriso? Oliko teillä jotain kysymyksiä? Siellä oli yksi hetinen pystyssä. Koita kuuda. Voisiko Raskas laulaa? Tuolla just. Voisiko se henkilö laulaa? Siellä nousee just niin. Nouskaa ylös. Shhh, tyttö, joka on noussut ylös. Mitä? Voisiko laulaa? Ai, se oli sama. Josko se oli laulaa? Tänä vuonna. Olis päivänä? 19. 19.
Se tota... Mikä se oli? Mikä? Ei.
Ja sit automaattisesti mä hehehehe, sit rupesin sitä käyttämään, kun mä pelasin sitä. Tietenkin se osus, mutta se oli vaan osuma. Mä en muista, että oliks... Joo, mä en muista kyllä senkin. Se, mä katsoin lapsena sitä. Ja sit kun mä näin videon traumamuodossa, niin en voi nyt hyvin. Mutta musta tuntuu, että siis se perustuu siihen lasten ohjelman hahmoon, kyllä se nimitys musta tuntuu. Mä oon sekä väkettä kuulee, sitä mä pääsin täällä liittämään itten valitettavasti tämän mielenkiintoisempaa tarinaa mä en sulla voi tarjota tähän. Hä? Okei, seuraava kysymys. Saat valita. Ruusu. Ruusu. Onko se mitä tehnyt? Laulan harkinnut Idolsiin menemistä. En mä kyllä varmaan oo harkinnut. Siis mä mietin, että joskus yhteen aikaan mä katsoin Idolsissa. Kyllä nyt on biisin salalla. Kuka ne menevät? Ja sit tuli se, että mitä mä vähän epävaattavat aihe mennä, mutta kyllä mä oon sitä jossain vaiheessa harkinnut sillä, että kaikki on ollut sillä, että sä voisit pärjätä sieltä ja suhtisit vähän ja tältä. Ei sitä itse, mä en itse kuule sitä, että mulla olisi niin hyvä ääni. Tai niin, mä osaan laulaa silleen, että joo, joku luotti kysyä tällä. Mun mielestä mun laulaa ääni on hyvin viallinen ja ennen rupeaa avautumaan siten, että teidän tarvitsisi sanoa, että ei joo. En usko, että tämmöinen on se Idolsi, ainakaan lähipäivinä. Sitten seuraava kysymys. Mä tykkään tästä eturivistä tällä hyvin paljon. Kierro naamio.
Siis aihe. Mä taisin just tämän pysäytäisen lausen antaa. That's not what I meant. Pusu. Eli mä haluaisin sanoa, että me kehitettiin sitä kanavaa
toivottavasti tehtiin parannus. Mitä? Anteeksi. Saat. Pelkoja. Pellet.